Kauppakassi video. Ihan älyttömän ihmeellinen ja ennalta arvaamaton kassi. Mitähän sieltä mahtaa paljastua? Mikäs se tämä on? Tässä on tämmönen. Oho, onpas halpaa kahvia. Äkkiä hakemaan kahvia, kun on noin halpaa. Säästää rahaa ihan älyttömästi. Siis aivan järkyttävän halpaa. Miten noin halpaa voi olla? Sittarihan menee konkurssiin, kun myydään tappiolla noin halvalla. On se halpaa. Miten on noin halvalla voitu myydä? George Soros, tee asialle jotain. Ja jauhelihakin on noin helvetin halpaa. Jumalauta! Luetaas oikein koko... Nyt juhlistetaan vähän... Okei, vähän niin kuin silleen... Ei edes avata heti tuota kassia, kun ei... Mitähän sieltä mahtaa paljastua. Piinata. Je, katsoja joutuu nyt olemaan semmoisessa jännityksessä. Mitähän ihmettä sieltä mahtaa paljastua. Se on aivan, se on niin iso yllätys, että mitä jos mä nyt lopetankin videon tekemisen ja se jää täysin mysteeriksi. Mitä ihmettä sieltä on ostettu. Eli nyt piinataan, luetaan ihan rauhassa vaan hitaasti tätä lehteä. Siinä olisi vähän väriä, mammuttiväriä. Mutta mä mietin tossa aluksi, että mikä sopii, mikä väri sopii. Toi turko, onko se turkoosi, sitten on oranssi ja vaaleanpunainen, mutta ei minkään sen väristä paitaa ole. Paitsi oranssi semmonen, mutta se on semmonen, mitä mä en halunnut laittaa. Vankilapaita. Se on siinä yhdellä videolla on semmonen. Sekin on muuten... Tai no, eipäs vielä. Tämmöstä. Heijastuuko valo ärsyttävästi laatoista? Valitettavasti ette saa nauttia enää. Laattojen heijastumisvalosta. Semmoset psykoosit sieltä. No, luetaan nyt sitten koko lehti. Jää sitten historiaan tämäkin lehti. Vähän liian iso lehti. Mihin sä oot menossa? Älä mene tolla tavalla. Ahaa, täällä jatkuu. Ne on tolleen vammaisesti. Täällä sitten taas jatkuu. Kun en mä noita tissiliivejä nyt oo ostamassa, niin nää on ehkä semmosia... Saunapalvikinkku ois ollut. Joskus tulee katsottua vaan toi etusivu. Täällähän on vielä lisää näitä. Eipä tässä oikein ole. Eipä tässä kyllä oikein ole. Mitäs täällä on sitten viimeisellä sivulla? Tämmöstä. Mutta tää etusivu on ehkä semmonen. Ja varsinkin tämä, joo. No niin. Tää pitää saada, ennen ei ala video kun, tai jatku, kun tämä saadaan tähän. Noin. Toi on ihan älyttömän tärkeä juttu, että se on tossa tolla tavalla. Let's start. Se menee sinne vähäksi aikaa huilaamaan.
Samoin tämä. Mitä ihmettä? Onko siellä toinen mammuttimarkkinat? Tittididi. Tää on edellinen mammuttimarkkinat-lehti. Katsotaanpas, mitä silloin on ollut tarjouksessa maaliskuussa. Kahvia. 30. Muistittekos tällaista? Nyt muistatte. Tallahas se muistaa. Elikkä kahvi on aika usein näissä vissiin. Tää on varmaan semmonen suomalaisten joku, niinku, että tällä saadaan jengiä sisään liikkeeseen. Elikkä aina kun mammuttimarkkinat, mut näitä pitäisi olla vielä enemmän. Mutta toi voi olla joku. Eli toi on maaliskuun mammutti, noista. Se on vähän huonossa hapeessa, koska silloinhan kuvattiin se video lumihangessa. Lohi. Sama lohi oli tarjouksessa silloin. Näin se vaan, se muisti on aika hyvä, jos noita... Ei noita voisi mitenkään muistaa muuten. Ja jos... Niin, onhan siitä video tehty, mutta se, ei se olisi nyt tässä se video. Elikkä... Ai ai, onneksi tää oli tuolla. Miten niin onneksi? Se oli tietoisesti säilytetty. Eli nyt ollaan astuttu jo askel tällainen... Nyt ollaan jo... Tässä suunnitelmallisuudessa ollaan edetty jo... Aika pitkälle. Tää oli oikeastaan ensimmäinen tämmönen... Oon mä näitä säästely ennenkin, mutta ei se ole ikinä... Siitä ei ollut mitään hyötyä. Nyt se niinku konkretisoitui tämä... Tämmönen suunnitelmallisuus ensimmäistä kertaa. Miltäs tuntui? No niin, paskan jauhaminen sikseen, aloitetaan. Siinä. Mammuttimarkkinoiden muovipussi. Ihan älyttömän ihmeellistä ja älyttömän hieno, eikä ole. Se laitetaan tänne. Tänne ei voi jatkua. Video. Oho, paistinpannu on edessä. Siirretään paistinpannu pois tieltä. Noin. Kärpänen pörrää tossa ärsyttävästi. Johtuukohan se siitä, että biojäteastia ei ole viety ties kuinka pitkään aikaan? No, ei sitä nyt hirmu kauan, mutta tahalteen piti sanoa, että ihan älyttömän pitkään aikaan ei ole viety, että joku saa kommentoida siitä, että hyi vittu, eikö sä vie biojäteastiaa joka päivä? Se oli niin sanottu, se oli vähän semmoinen trolli, mutta on se aika kauan siinä ollut, mutta ei nyt ehkä niin kauan, mitä tuossa äsken valehdeltiin. Onko se nyt vähän häikii? Toi on niin tärkeä juttu, että sitä vähän... Sitä nyt vähän hierotaan. Ei sitä saa paremmin. Meneekö tämä jo liian suunnitelmalliseksi? Meneekö tässä semmonen niinku... Onko tämä enää aitoa tupetta? Ihan suunniteltu joka ikinen. Kaikki asiat on suunniteltu. Ihan samaa mitä väliin. Niitähän on, niitä aitoja tubettajia, paljon muitakin, tai niin kuin ainakin
Lempäälässä on yksi aito tubettaja, niin mutta yhdellä videolla mä sanoin, että mä haluan olla semmoinen uniikki jossain asioissa. Niin, jos mä olisin aito tubettaja, niin silloin eihän se olisi uniikkia. Semmoista, mikä on uniikki. Mutta kuitenkin sellaista, että olisi, että kukaan muu ei tekisi sellaista. Se olisi, mä haluaisin olla semmoinen jossain asiassa. Eikö mä vahingossa toisen muovikassi? Eikö yksi olisi riittänyt? Oho! Vanha mammuttimarkkinat kassi. Oho! Kappas vaan, mistä se tonne ilmesty? Tämmönen on vanha mammuttimarkkinat kassi. Nyt voidaan verrata niitä. Älyttömän ihmeellistä. Tämä ei mahdu tähän kuvaan enää mihinkään. Mihin tämä laitetaan? No, se, tää, no, tässä on nyt niin paljon kaikkea, että, mutta nyt tulee semmonen, itse asiassa tulee heti tässä se kohoko, semmonen ihan älyttömän ihmeellinen tuote. Tämmönen. Ai. Tarviiks tätä maistaakaan, että tai kyllä tässä vaiheessa vielä ei tuu semmonen, että ai tää on hyvää, vaan tulee suorastaan päinvastainen fiilis, että ja pää siinä kattoo. Elääks, mitä sitä alkaa sätkimään? Laitetaan se tohon kyttäämään teitä. Katsoja noin. No niin. Eikö se ole niin kylmä? Se, ei se ole uuan, ei se... Toi on juman kautta, jos se aukeaa tuolla kassissa ja sitten kaikki on... Sitten on toinen. Tää on nyt, siinä oli liian hyviä tarjouksia samaan aikaan. Tässä on nyt vähän liikaa tavallaan. Tällaista. Ja aika iso, niin kuin... Katsotaas, mitä sieltä löytyy. Tämmönen. Ai. Siis kilo, yli kilo. Tai no aika tasan kilo. Mutta tässä on nyt semmonen pieni riski, kun tämähän on, voi olla pahaa. Niitä on tällaisia samantapaisia, mitkä on ihan täyttä paskaa, pahaa. Mutta tosta kun kattoo, niin se näyttää hyvältä, että siellä ei oo sitä jännettä välissä. Ihan tasainen tommonen. Ja sitten päällä toi läskikerros. Että se, sit kun se uuniin laitetaan, niin se on hyvä, että tossa on toi läskikerros, niin se ei pala siitä päältä. Elikkä joskus Lidlissä oli just tällä. Että se oli ihan älyttömän hyvää. Siellä ei ollut missään sitä tuolla välissä sitä läskiä, mutta sitten se poistettiin välittömästi myynnistä. Se onhan siellä vieläkin niitä, mutta siellä on sitä tuolla sisällä sitä paskaa. Mutta tästä ei, kun eihän sitä näe tonne. Ainoastaan tuosta reunasta voi yrittää veikata, että oiskohan tää hyvä. Niin sit pitää tuhlata rahaa ihan helvetisti. Se on aika, femmakin on aika iso raha turhan takia. Juu, sitten. Joo, tää on vähän, tää on tosi semmonen ihme, niinku epätyypillinen kassi nytte. Jännitys tiivistyy aivan järkyttävästi. Ja
jännitys tiivistyy aivan sietämättömiin lukemiin. En mä tiedä, johonkin se menee. Tämmönen. Kyllä. Kahvipaketti. Ei olisi uskonut. Mutta näin siinä pääs käymään. Tehty toi vanha kassi nyt vähän ehkä tonne. Se on, ei se ole ehkä tän kassin nyt semmonen. Kylmä kahvi kaunistaa. Tää on, kuulkaas, tää ei oo mitään ihan helppo, niinku... Eiku mä luulen, et se on... Mutta... Eikös niitä... Luulisi, että niitä olisi vähän enemmänkin, vai onko vain yksi ostettu? Luomu. Sanotaan se selkeästi videolla. Kulta-Katriina Luomu. Noin. Sitten... Kulta-Katriina, tumma paahto. Suun pitää liikkua selkeä isoeleisesti. Silleen, että se varmasti tulee selväksi, mikä se oli. Sitten kun mä en muista yhtä, löysin aika hyvän kanavan YouTubesta, se oli joku... Mikähän, mä en muista sen nimen, se puhuu kaikista salaliitoista ja kaikista, niin se puhuu silleen, suu liikkuu tosi isosti ja se puhuu selkeällä äänellä ja... Se oli joku... En mä muista sen nimeä, mitä sä mietit sitä enää. Mutta... Voidaan puhua siitä joskus... Noin. Ai niin joo. Tästä tulee aika pitkä. Ihan sama mitä väliin. Sitten, nyt tää on semmonen vähän, niinku tää on kusetustuote. Mua kusetettiin tän tuote. Tää on kusetusta, joo. Elikkä... Tän on... Kahvia. Mä ostin kahvia. Presidenttikahvia. Minua on kusetettu. Tämä oli tarjouksessa. Minäpä ostin sitten. Kyllähän se kannattaa ostaa kahvia, jos se on tarjouksessa. €9 saa 2 kappaletta noita. Hirvittävän hyvä tarjous. Mä tajusin vasta myöhemmin se, että eihän toi mua kusetettu. Jos noit saa 30, niin sit se on oikea tarjous. Mutta, elikkä se oli laitettu tahalteen näitten kanssa. Nää on tarjouksessa, sit sinne jengi menee ja hirveä ryysis. Sit ne samaan huomaa, että oho, täällä on toinenkin kahvitarjouks. Sit ne ottaa sitäkin. Mut ei se ollutkaan kunnollinen tarjous. Katsotaas vielä. Presidentti, 2 kappaletta.
Säästin huiman summan. 43 senttiä säästin. Ihan älyttömästi säästin rahaa. Sitten, tää on ehkä enemmän kuin testi. Tääkin oli tarjouksessa, mutta tää on vähän semmonen testituote. Luulis, että tää on varmasti hyvää, mutta... Paitsi että aina kun testaa jotain uutta, niin se on pahaa. Tällästä. John West. Kallista, mutta... Veikkaan, että hyvää, mutta... Onkohan se, muistankohan oikein, että näistä olisi puhuttu ylilaudalla joskus, oli ketju, että siinä suossa sanottiin, että tämä on hyvää. En kyllä nyt ala sotkea tässä. Mutta nuo kahvit on nyt semmoinen niin tärkeä, että tätä ei laiteta tuohon eteen. Laitan se, toi ei ole niin semmoinen, ihan semmoinen ykkösprioriteetti tässä nyt. Se aina, mikä on tärkein, se pitää olla edes. Onpas kohta ei mahu enää, pinta-ala loppuu kohta. Vito, närästää toi valo, kun se... Kesti varmaan... Puoli tuntia saada löytää noihin tommoset. Siitä joku kommentoi, mutta siis kyllä se mua itsekin häiritsi ne kaikki tommoset heijastukset tuolla. Mun meni varmaan puoli tuntia, kun mä ihmettelin, että mitä mä saan siihen eteen. Aina väärin, kun ei löydy semmoista sopivan kokosta jotain juttua, mikä menisi siihen. Jotenkin. Semmonen. Ja semmosen nimi on Italian pata. Niin, siinä on yksi päivä. Mikä kassi? Oliko se edellinen kauppakassi? Eikö sitä edellinen kauppakassi? Niin siinähän sanottiin, että... Tai siinä päivänä tein Italian pataa ja Jumman kautta. Se oli niin hyvää, että huhhuh. Miten voi olla tämmönen valmis juttu, jauhelihan sekaan ja that's it. Ihan helppo tehdä, ei, tai aina onnistuu ja ihan älyttömän hyvää. Siihen, niin kuin, siis, ja hernemaissipaprikaa sekaan, niin huhhuh. En voi ymmärtää, miten niin hyvää voi tulla valmis jutusta. Valmis jutusta. Tuo osittain, tai niin kuin, no niin, lässyti. Toi ei oikeastaan nyt kuulu. Se on eri. Joo, se on tota. Elikkä... Ei oo kiire, näistä tulee pitkiä. Täällä ei nyt ole käyty ollenkaan, täällä Lidli myymälässä. Mutta heilutellaan sitä tässä, että tulee se aikajuttu, että tämä on tullut samaan aikaan tämä lehti. Laita oikeinpäin se vielä, noin. Eli sitten kun 10 vuoden päästä katsoo tätä videoa, ahaa, tuommoista on ollut Lidlissä silloin. Semmoset kusetukset siellä. No ei, en mä tiedä, ei se kusetus. Tai siis... 10 €. Se on ihan hyvä hinta farkuista.
Ei, miksi mä paljastin? No tule sieltä. Eli ostin farkut. Toi meni nyt vähän tolleen. No miksi ei aina olla yllätys? Ostin farkut. Elikkä tällaisia yleensä ei pysy jalassa, liian isoja aina. Mutta nyt nämä oli sentään tämmöset. Tosi vaikea löytää semmosia farkkuja, mitkä pysyy jalassa. Kun on tällainen luukasa, niin ei perkele pysy mitkään jalassa. Pienimmät mitä, ei vittu, höpö, lässi. Sitten hilahtiko se jo sieltä? Tämmönen kattila. Onko tähän vaikuttanut joku tietty asia? Mulla on jo kattila. Miksi mä ostin uuden? Tämä on hienon värinen. Ja sitten niin, elikkä semmonen. Kärpänen, mene pois. Fly, avau, pois. No niin. Elikkä, niin, eli mullahan on kattila, tämmönen. Mut just vaikkapa, kun tekee sitä, kun vaikka nyt teki tota Italian pataa, niin se oli, sit se jää, se on hyvä jättää sinne, ei tarvit ottaa pois sitä sieltä johonkin eri astia, alkaa laittaa sitä hirveä vaiva ja sotkeuntuu taas toinen astia, niin jättää se vaan tonne sinne kattilaan ja sen laittaa jääkaappiin, mut sit se on käytössä se koko ajan se kattila, niin tää on hyvä olla tämmönen, millä voi sitten keittää kananmunia ja jotain. Nuudeleet, niin. Elikkä nuudeleet on hyvä keittää tällaisissa pienissä. Mutta nyt eihän tää mikään älyttömän olisi ollut vielä pienempi, olisi nuudeleille hyvä. Mutta sitten vaikutti, tää vaikutti niin paljon, että elikkä mä oon vähän alkanut panostaa semmoiseen, että on just väriä. Eli niin, siellä olisi ollut semmoinen vielä pienempi, mikä olisi ollut just omiaan nuudeleille. Silti mä otin tän värin takia. Eli kyllä mä olen, en mä ihan joka ikistä asiaa ajattele rahalla. Koska, niin, eli seuraava kauppakassivideo, kun se alkaa, niin mä laitan nyt silleen, miten se alkaa, tai niinku jotenkin. Elikkä kun ensi kauppakassivideo alkaa, niin silloin tämä on tässä näin näkyvillä, tuo vihreä kattila. Noin. Ja sitten vielä yksi. Tämmösiä. Tää on jotenkin, ei tää ollutkaan niin hyvä. Noin välit on koko ajan tukossa niitä. Niin tämä on parempi. Sitten näitä on hyvä olla aina silleen kaksi. Ja näitä oli kaksi, niin siinä oli pakko ostaa kaksi, mutta siis yksi tämmönen olisi.
riittänyt, mutta joo, elikkä semmoset aikamoiset psykoosit tai niinku aika tämmönen erikoinen kassi nytten. Ja tästä on tullut jo ihan niinku kävin palauttamassa 20 senttisiä, mutta automaatti on rikki. Ja se oli viimeksi sama juttu. Mut sitten onneksi sit mä menin kauppaan ja sitten huoltomies, sitten kun tuli takaisin, olin käynyt jo kaupassa ja sitten niin kuin kokeilin vielä uudestaan, sitten se toimi. Huoltomies oli käynyt siinä sillä välillä. Ja nyt, mutta nyt se oli taas vittu jotenkin saatana, nyt loppui lässytys.